miettiä, onko valtiolla varaa siihen. Perussääntö on se, että tänä päivänä modernin taisteluhävittäjän hankintahinta on noin neljäsosa sen noin 30 vuoden ajatelluista käyttökuluista. Tämä tarkoittaa sitä, että neljäsosa 10 miljoonaa on neljäsosa 40 miljoonasta, jolloin erityisesti tulee tietenkin vaihtelua siihen, että mikä kone hankitaan. Kyllä. Jos hankitaan amerikkalainen kone, niin ne ovat huomattavasti kalliimpia kuin eurooppalaiset koneet. Ja jos hankitaan vielä amerikkalainen F-35, mitä nyt ilmavoimat tälläkin hetkellä vielä haluavat, niin se on kaikkein kallein. Ja sen käyttökulut ovat Yhdysvaltain ilmavoimien virallisten tietojen mukaan noin 4 kertaa suuremmat kuin Hornetin käyttökulut. Ja nyt nämä pitäisi sopeuttaa sillä tavalla, että jos sama määrä hankittaisi F-35, niin pitäisi olla nimenomaan vuotuinen käyttökulujen summa 250 miljoonaa euroa, joka nyt ilmoitetaan Hornetin vuotuisiksi käyttökuluiksi. Mutta jos ne on tällä hetkellä 4 kertaa suuremmat, niin vaikka niitä kuinka yritetään pienentää, niin kyllä ne todennäköisesti jäävät monta kertaa suuremmiksi kuin Hornetin käyttökulut. Silloin tilanne muuttuu aivan mielettömäksi, eli jos oletettaisiin vaikka leikillisesti, että ne olisi vain 2 kertaa suuremmat, että amerikkalainen Lockheed Martin pystyisi tekemään jonkun ihmeen, jolla se pudottaisi näitä käyttökuluja, joita myöskin Yhdysvaltain ilmavoimat haluaa pudottaa. On ilmoitettu, että meillä ei ole varaa ottaa tätä konetta enää vastaan, käyttökulut on niin suuret, ei me voida lentää sillä enää. Jos oletettaisiin, että ne olisi vain jossakin 5 vuoden kuluttua vain 2 kertaa suuremmat. Ne olisi silti 500 miljoonaa. Puoli miljardia. Puoli miljardia, niin. Käyttökulut, vuosittaiset käyttökulut. Niin, miten tämmöinen korotus? Se todennäköisesti menisi läpi eduskunnassa. Minä uskon näin. Tällä hetkellä eduskunta on niin pihalla tästä hankinnasta, kansanedustajat ja myöskin hallitus. Tämä on hyvä loppariryhmä ja ne uskovat sitä, mitä kenraalit sanoo. Ja se on se väärä lähtökohta, että älä usko virkamiestä, joka haluaa uuden kalleimman mahdollisen lelun itselleen. Joo, ja sehän on nähty yleensä eduskunnan hankinnoissa autoja ynnä muita kovasteltu niin ihan älyttömiin. Niin Lipponenkin osti se jonkun Audi. Niin kuin. No nyt tultiin sieltä 2001-luvulta, eli tästä maanpuolustusta vai suurvaltapolitiikkaa kirjastelin tänne 20 vuoden päähän. Siitä voidaan vielä johtaa näistä Hornet-hankinnoista se, että kun ensimmäiset koneethan alkoi tulla, tai Suomi sai sen määränsä suurin piirtein hankittua tuohon 2000-luvun alkuun. Eli nämä reilut 60 konetta, niin nyt niillä on lennetty keskimäärin 3200 tuntia per kone, keskimäärin, jollakin enemmän, jollakin vähemmän. Nyt on siis 20 vuotta suurin piirtein olleet koneet käytössä, kun ne haluttaisiin 4 vuoden kuluttua jo ruveta vaihtamaan. McDonnell Douglas, silloinen koneiden tekijä, nykyinen Boeing, kun Boeing osti tämän McDonnell Douglas-yhtiön, niin lupasi, että näillä Hornet-koneilla on käyttöaikaa normaali huoltojen kautta 6000 tuntia. Eli me ollaan noin puolessa välissä niiden käyttöiästä. Joo. Niin täytyy sanoa, että jonkun pitäisi nyt puhaltaa pilliin ja miettiä sitä, että kun näillä koneilla voidaan lentää ilman mitään suurempia muutoksia, niin tuommoinen 10-15 vuotta. Niin kuin Kanadassa tehdään. Siellä on lennetty vanhemmilla Horneteilla kuin Suomen malli, niin jo 8-9000 tuntia per kone. Ja pienen modifikaatioiden jälkeen, joka tämä päivitykset, eli modifikaatio, tarkoittaa yleensä sitä, että ostetaan siihen asejärjestelmiä lisää. Itse kone pelaa hyvin, kun se huoletaan. Ja
Nyt kun meillä on semmoinen tilanne, että ilmavoimat ja puolustusministeri, nimenomaan Kaikkonen, joka on erittäin huonosti perillä tämän hankinnan merkityksestä ja seurauksista, joka on kumminkin vihkiytynyt siihen tietämättä näköjään yksityiskohtia kovinkaan paljon. Sekä ministeriö, että ilmavoimat, että puolustusministeri, että nykyinen hallitus tekisivät todella palveluksen kansakunnalle, joka köyhtyy ja köyhtyy jatkuvasti tässä nykyisessä taloustilanteessa ja muissa paineissa ja joutuu ottamaan jatkuvasti velkaa. Sillä mielellä, että ainakin 5 vuoden lykkäys koko tämä hankinta olisi järkevä kansantalouden kannalta ja Hornetien käytön kannalta, koska nyt niiden käyttö olisi halvimmillaan. Niihin on hankittu kaikki, mitä on tarvittu, ja se olisi järkevää sekä maanpuolustuksen että kansantalouden kannalta. Niiden suorituskyky ei todellisuudessa kummene, ostetaan uudet tai ostetaan sitä sun tätä siihen lisää. Niillä on riittävä suorituskyky siihen uhkaan nähden, mitä varten ne on yleensä olemassa. Samalla tässä tilanteessa oltaisiin niin kuin maltillisesti tutkailemassa sitä, onko jo 5 vuoden kuluttua F-35 poistettu. Ollaanko jo poistamassa tätä konetta yhdessä? Niin ja lentääksi yleensä. No joo, kyllä ne sen lentoon saa, mutta... Pysyykö se? Mutta tämä on isompi kysymys siis sillä tavalla, kun tämä ei ole tavallaan mikään yksi kone- tai tekninen laitekysymys, vaan tämä on sotadoktriiniin liittyvä ja kaikkien resurssiin ja sodankäyntiin jollakin maalla ja sen prioriteetteihin ja muihin käytännön toimiin liittyvä resurssikysymys. Jos on 1000 konetta, joilla vain 100 voidaan lentää varmasti, niin hankinnassa ei ole mitään mieltä sen organisaation tehokkuuden ja toiminnan kannalta. Ja niin kuin yksi merkittävä kenraali Yhdysvalloissa on hiljattain juuri sanonut, että tämä F-35 on siinä mielessä erikoinen kone, että se on niin kuin Ferrari, että sillä mielellään ajetaan viikonloppuna. Mutta kun tarvittaisiin semmoinen kone, jonka pitäisi joka päivä olla käyttökunnassa. Joo. Ja tällähän viittasi siihen, että F-35 huoltovälit ovat pitkiä. Saattaa olla, että kestää 4 päivää, että se saadaan seuraavalle lennolle. Plus tavaran toimittajille, Lockheed Martin on kehittänyt maailmanlaajuisen verkoston alihankijoita, niin on puutteita varausista. Siis huolto seisoo senkin takia. Eli siinä on paljon asioita, jotka ovat keskeneräisiä ja uhanalaisia koko sen koneen tulevaisuudelle. Ja nämä ovat niin kuin vakavia asioita ja niitä useita, niin on melko todennäköistä. Tämä, mitä nyt ilmavoimat haluaa, niin on se pahin kalu, mihinkä Suomi voi sortua. Ja jotta tälle saataisiin yleisemmin enemmän harkinta-aikaa ja tietoisuutta kansakunnan keskuudessa, niin tämä lykkäys olisi varmasti kaikkien kannalta paras. Mutta kun mä en ymmärrä sitä, kun sä just sanoit, että se on niin kuin huono vaihtoehto, mitä se munkin mielestä on. Ja siis jos minä niin kuin täysinä niin kuin pystymetsästä tulevana, niin pystyn aika, sanotaan, jos mä tunnin niin kuin googletan ja tutkin asiaa, niin mulle muodostuu aika selkeä kuva siitä koneesta, millainen se on. Niin mikä on se muuri, mikä estää, että niin kuin nämä ihmiset, jotka oikeasti päättää, eli siis puhun poliitikosta tai Kaikkosesta tai hänen esikunnastaan, niin ne ei ymmärrä. Siis mä tulkitsen sillä tavalla, että tämä on aatteellinen asia. Kyllä. Tai ideologiaan perustuva asia. Se on aatteellinen asia. Se on siihen uskoon perustuu, että vain Yhdysvallat pystyy meitä auttamaan sotilaallisessa kriisissä. Ja toinen asia on tietenkin se valtava korruptio, joka tämän ympärillä pyörii. Siis meillähän on 10 esimerkkiä maista, joissa täysin toimimaton peli tai itse asiassa lentäjien surma, niin kuin aikanaan Starfighter Saksassa, niin ostettiin väkisin kaiken järjellisen argumentin vastaisesti. Mut mun mielestä tämän F-35... No, ei sitä voi selittää muuta kuin sille, että joku saa miljoonia taskuunsa. Mutta mun mielestä jotkut maat on myös vähentänyt näitä määriä ja jopa perunut näitä tilauksia F-35. Kyllä. Jotkut maat on tullut järkiinsä. Tai ne eivät myöskään enää hyväksy sitä Yhdysvaltain painostusta, että NATO-maiden, joita Yhdysvallat pystyy aika perusteellisesti ja hyvillä perusteilla painostamaan.
Kyllä. Niin ne eivät enää hyväksy sitä, että, ei, että on tässä yhteiskunnassa muutakin kuin maksaa itsensä kipeäksi turhasta amerikkalaiselle bisneseliitille, joka hallitsee sitten sekä politiikkaa että näitä sotilasteollisia kompleksia niiden. Tästähän Eisenhower varoitti jäähyvässä puheessaan, että sille ei saa antaa sitä valtaa. Mutta sille on annettu. Ja se on ottanut.